Tervehdys. Mun nimi on Petri Paronen. Mä oon haminalainen 41-vuotias toipuva alkoholisti. Ja tällä videolla on idea keskustella aiheesta vuosi raittiina ja mikä muuttuu siinä. Itellä on tätä videota tehdessä noin 400 raitista päivää takana ja ehkä perimmäinen syy tähän videon tekemiseen oli se, että itellä oli tuossa niin kuin ennen raitistumista tai tuollaisissa niin kuin tietynlaisissa raitistumisyrityksissä vuosien varrella niin aina semmoinen tietynlainen tarve niin kuin asettaa tavoitteita itselleen ja just niin kuin tämmöisissä päivämäärän muodoissa. Eli se ehkä osittain kipuu semmoisesta tietynlaisesta niin kuin voittamisen tarpeesta, mitä oli niin kuin siihen alkoholismiin. Tai niin kuin kuvitteli, että sitten niin kuin jossakin kohtaa tapahtuu jotain maagista, kun saavuttaa jonkun rajan, että on niin kuin esimerkiksi X määrän päiviä juomatta, niin asettuisi ehkä asian yläpuolelle. Näin mä sen varmaan näin. Eli nyt sitten syy siihen, miksi teen tämän videon, on se, että osittain toki vuosi oli semmoinen virstanpylväs, ja sitten haluan valottaa sen ehkä asian taustalle, että kannattaako niitä semmoisia niin kuin virstanpyväitä laittaa tai rakentaa mielessään tämmöisiä niin kuin voittopaaluja. Mutta asia, että mikä muuttuu. Kävin tuossa vähän läpi, mikä on itsellä niin kuin muuttunut. Eli näiden kaikkien videoiden taustalla ei ole semmoinen, niin kuin, että absoluuttisesti tietäisin jotain, vaan puhun faktoista oman elämäni kautta ja oman kokemukseni kautta. Se on ainut, mitä mä pystyn niin kuin kertomaan ja mitä mä haluan viestiä. Ja tosissaan, jos on aikaisempia videoita katsonut, tietää, että meikäläisen juova-aika oli koko aikuisikä, koska en niin sanotusti alkoholisoitunut, vaan olen ollut alkoholisti ja sitten se sairaus on ollut eri vaiheissa. Niin nyt pystyn sillain konkreettisesti kertomaan, mikä niin kuin muuttuu elämässä, kun juominen jää. Eli itselle semmoisia suuria muutoksia on ollut varmaan, niin kuin, puhutaan näistä fyysisistä aluksi, niin tämmöinen unirytmin löytyminen. Eli mulla oli tuossa niin kuin juovana aikana ja varsinkin tuommoisissa niin kuin juomaputkien jälkeen niin hyvin vaikea nukkua. Ja sitten mulla oli viimeiset vuodet, no en osaa sanoa, viimeiset vuodet on ehkä vähän löyhä sana, sanotaan, että viimeinen 10 vuotta tuossa juomisen yhteydessä, niin oli mukana erinäisiä unilääkkeitä. Eli avittamassa aina sitä, että pääs pois siitä niin kuin benderistä, eli juomaputkista, eli sai nukuttua. Ja sitten sit mä niin kuin harrastin tuossa viimeisinä vuosina semmoista niin kuin omaa toimista kotikatkoa. Eli katkasin ne juomaputket sitten niin kuin lääkkeiden kanssa kotona. Ja ne oli sitten ne unilääkkeet muutenkin ehkä semmoisena henkisenä tukena, tai sitä kai mä kuvittelin, niin kuin vaikka mä en juonutkaan, tai oli sitten selviä aikoja, että mä en pystyisi nukkumaan ilman niitä, niin nämä oli niin kuin mulle semmoinen suuri ongelma myös sen alkoholin lisäksi. Ja ne sitten mä katkasin tuossa, eli kun mä puhun, että mä oon ollut raittiina 400 päivää plus, niin mä tarkoitan sitä, että mä oon ollut täysin raittiina. Eli mä en käytä minkäänlaisia päihteitä, mä en käytä lääkkeitä, missä on kolmio. Ja mä katkasin niin kuin ne kaikki sillä samalla kertaa. Ja mä näen sen niin, että mulla ei ole mitään mahdollisuutta siihen, että mä niin kuin nauttisin minkään asteisia päihteitä. Eli kofeiini on ainut, minkä mä itseltäni hyväksyn, mutta muussa tapauksessa ei mitään. Se on mun ehdoton linja. Mä en näe sitä, että mä pystyisin ottaa semmoisia riskejä, että mä haluaisin olla sillä vaakkupissa, että pystynkö mä niin kuin, tai ajaako nää mut takaisin siihen. Se ei ole sen arvosta, ja mä valitsen elämäni näin. Eli unet sitä kautta. Alkuun oli vaikeeta, ja sitten ehkä koko elämän huonoin unisena, se on geneettinen, että mulla on ollut aina vähän pitkä nukahtamisaika, niin on mennyt parempaan suuntaan, ja itse asiassa vähän ennen kuin nyt tätä videota tein, niin on kääntynyt semmoinen parempi askel siinä, että on alkanut nukkumaan
sillä tosi hyvin omasta mielestäni. Niin olen varmaan nukkunut tämän vuoden verrattuna siihen, mitä se oli juovana aikana, niin todella hyvin. Ja nyt on päässyt semmoisen niin kuin tietynlaiseen itseluottamukseen niin kuin siinä, että ne on palautunut ja pystyn niin kuin luottamaan siihen, mikä aiheuttaa sen totta kai, että sitten kaikki muu elämässä toimii myös paljon paremmin. Ja tuo on ollut semmoinen niin kuin ehkä avain oman niin kuin terveyden semmoiseen palauttamiseen niin sanotusti, tai saamiseen niin kuin hyvää huomaa ja pään saamiseen kasaan, että ne unet on palautunut. Ja tuosta päästään niin kuin siihen, että fyysinen kunto, no jos ei nuku, niin fyysinen kunto on sanomattakin selvää huono, mutta niin kuin muuten fyysinen kunto, itse olen ollut tuossa juomisen yhteydessä, mulla oli niin non-stop, tai se ei non-stop, kun on-offia toi viime vuodet, että mä niin kuin vastineksi sille, että mulla on niin kuin jääryyppy päälle, niin mä sitten ne kaikki muut ajat, mulla oli niin kuin on-off täysin, eli sitten mä en juonut ja reenasin tosi kovaa ja yritin niin kuin kirjaa itteeni aina takaisin, että ehkä niin kuin superhuonossa fyysisessä kunnossa mä en ole missään vaiheessa ollut, mutta niin kuin nyt on sitten pystynyt niin kuin ylläpitämään sitä kuntoa ja kehittämään paljon paremmin, eli tykkään käydä salilla ja se nyt on ollut ainut oikeastaan liikunnan muoto tässä kuluneen vuoden aikana, mutta kehitystä on tullut sillä saralla, mihin on tyytyväinen itse. Ja ylipäätään niin kuin semmoinen fyysinen tasapaino ja kehon kautta mielenhallinta on mun mielestä tosi hyvällä tasolla tällä hetkellä. Ja se on niin kuin, se on semmoinen, mitä mulla ei niin tuossa juovana aikana oikein ollut. Eli oikeastaan aina kun semmoisen niin kuin tietynlaisen balanssin saavutti, niin mä ratkaisin sitten ryyppäämään ja sitten mä aina niin kuin kasasin sen korttitalon ja siinä vaiheessa, kun se fyysinen ja henkinen balanssi oli jollain tasolla kasassa, niin mä jotenkin astuin sen sairauden päälle ja olin sitä mieltä, että mä voin taas ryypätä ja sitä kautta ajoin sitten itteni taas samaan miinaan. Eli semmoista niin kuin hyvää jaksoa ei oikein tullut, mikä olisi sitten kestänyt tai missä olisi voinut oikeastaan miettiä elämästään hirveän vahvasti sitä, että kuka on ja mitä tekee ja niin poispäin. Ja toi on semmoinen niin kuin maaperä, mihin sitä niin kuin rupeaa rakentamaan. Eli nyt vaikka joskus mietin, että vuosi on tosi pitkä aika olla raittina ja niin poispäin, mutta kyllähän vuosi on tosi lyhyt aika. Ja tämä on ollut itselle niin kuin semmoinen tietyllä tavalla uuden opettelu. Eli se oikeastaan suuri haaste, minkä nyt tässä halusin alleviivata, on ollut se, että ainakin itsellä niin kuin se alkoholi niin kuin määritti mun persoonaa tosi paljon. Eli mä join yleensä vitutukseen ja melko lailla kaikkiin tommosiin ääritunteisiin. Eli jos joku niin kuin elämässä niin kuin kääntyi päälailleen ja tuli jotain ongelmia tai mitä tahansa vastaan, niin mä kuittasin ne sillä, että mä en niin kuin kohdannut sitä itteeni ja siinä tilanteessa vaan mä pakenin sitä tunnetta tai mitä tahansa niin kuin sinne alkoholiin ja jätin ne niin kuin taustalle ja sitten se minä, mikä on silloin, kun sä oot sekaisin, niin oli niin kuin vallalla aina niissä tilanteissa. Ja eli suomen kielellä varmaan voisi sanoa, että ne jäi käsittelemättä ne asiat hyvin pitkälti. Ja se on ollut nyt sitten sillä lailla, niin kuin tietyllä tavalla välillä niin kuin se haastavin osa, että sä niin kuin omana ittenäsi käyt ne läpi ne tilanteet, mitkä sä aikaisemmin niin kuin hylkäsit, niin siinä on tullut semmoisia niin kuin vähän semmoisia tenkkapoo-juttuja, joutunut ihan tosissaan niin kuin opettelemaan, että mitä mä tässä tilanteessa teen, mitä mä oikeasti tunnen ja sitä kautta, että kuka mä niin kuin oikeasti oon. Ja se on niin kuin semmoinen työ, minkä mä oon saanut aluille ja se on mun mielestä tärkeää itselle, että sen niin kuin oppii ja oppii hyväksymään sen, kuka itse on ja sitä kautta niin kuin ne huomat siihen elämään asettuu ihan eri tavalla. Ja tossa on semmoinen, niin kuin, en mä voi sanoa, että työsarka, se on mun elämä ja osa sitä, mutta siis semmoinen mitä työstään kyllä koko ajan. Ja kyllä siitä niin kuin itselläkin niin monta vuotta niin kuin hukkaan heitetty oli niin kuin tuolla saralla, että kyllä se niin kuin arvotakin saattaa ja arvotakin saatu itsekin, että kyllä se niin kuin ottaa aikansa, että ne huomat löytyy. Mutta yhtä kaikki tämä
uuden opettelu on kyllä itselle ollut siis sekä haasteellista, mutta myös sillä lailla hienoa, että tosissaan kyllä se tietyllä tavalla niin kuin kauan kaivattu minä, mitä itsekin niin kuin halusi kuvioihin, niin on vahvasti läsnä ja sen tunteminen on ilahduttavaa kaikkien näiden sekoiluvuosien jälkeen. Ja sillä tuosta niin kuin vuosimerkkipaalusta niin kuin moni ehkä ajattelee, että mitä, tai mulla oli jotenkin semmoinen fiilis silloin, kun mä join, että sitten kun on ollut vuoden selvinpäin, niin sitten on jotenkin niin kuin semmoinen asiat on niin kuin tosi paljon hienommia niin päin pois, niin siitä niin kuin ajatusmallista mä ehkä, jos ihmiset tai joku siellä painii tämän asian kanssa ja miettii, että jotain niin kuin tosi hienoa tapahtuu, niin se on ehkä se semmoinen, niin kuin, missä mä itse jotenkin ajoin miinaa niin kuin siinä vaiheessa, kun mä mietin sitä. Eli siis mulla on niin kuin semmoinen tilanne itseni kanssa, että mä oon täysin hyväksynyt sen, että mä oon alkoholisti. Ja mä en väärin sano, että mä en pysty juomaan. Totta kai mä pystyn pilaamaan kaiken. Se kortti ei ole ikinä niin kuin viety multa pois. Mutta se, että sä et halua sitä enää käyttää, se, että sä hyväksyt sen asian, että sä oot alkoholisti, ja tajuat sen, että mikäli sä lähdet sinne polulle vielä takaisin, niin se vie sulta kaiken, ja se ei niin kuin, sä et ikinä tuu aloittaa siinä mitään uutta kelaa, että sä oot oppinut sen asian. Niin se on se ainakin itsellä ollut se kaiken A ja O siihen, että niin kuin, näkee sen niin kuin raittiuden niin sanotusti niin kuin luonnollisena osana itteensä. Samalla näkee sen alkoholismin niin kuin itsessään niin kuin semmoisena osana. Ja sen hyväksyminen, siitä, niin kuin, siitä on hyvä jatkaa sitä raitista elämää tai päästä alkuun siinä, että kyllä ne kaikki niin kuin retkahdukset ja nää, niin oli aina sitä, että sä asetit itse sen asian yläpuolella ja kuinka ollakaan, niin se on se taistelu, mitä sä et sitten ikinä voittanut. Ja tohon moni ehkä voi miettiä sitä, että onko tehnyt mieli juoda. Se oli aina tämmöinen kysymys, minkä tähän nyt sitten halusin vielä tuoda. Niin ei ole kyllä tehnyt mieli juoda. Ja toi on ainoastaan tullut niinku mieleen toi juominen niinku siinä tilanteessa niinku ideatasolla, kun on tullut niinku semmoisia haasteita vastaan niinku normielämässä. Ja siis se, että ne tilanteet on ollut niin vahvasti siinä linkissä, että on muistanut, että okei, että aina tässä tilanteessa mä join, aina tässä tilanteessa mä menin karkuun. Niin silloin on ollut sillä niinku haasteita siinä, että niinku oppii käsittelemään ne tilanteet uudella tavalla. Se on ainut kohta, missä tämä on tullut niinku ylipäätään mieleen. Ja sitten tuossa, mulla oli tuo valokuvanäyttely tuossa viime kesänä, niin sitä, siinä ohessa tehtiin muutamia juttuja tuonne mediaan, niin sitten mä muistan parina yönä nähneen jotain painajaisia sille, että mä en ole ikinä juonut unissani, mitä on kuullut, että jotkut tekevät. Ja mulle se on niin kuin täysin ei-tuttua, mutta mä muutaman kerran näin painajaisia sillä, että mä olin niin kuin retkahtanut, ja sitten se tapahtui niin kuin just ennen kuin oli joku tämmöinen, että piti aiheesta puhua enemmänkin julkisesti, niin semmoinen painajaisuni tuli muutaman kerran ja sitten hätkähdin siihen. Onneksi se oli unta. Mutta joo, ei ole tullut. Ja vuoden merkki paalussa ei sinänsä ole mitään ihmeellistä. Alleviivaan vielä sitä. Ja itsensä löytäminen ja itsensä niin kuin palauttaminen riippuen mistä kohtaa on lähtenyt, se on se oleellisin asia, mitä toi aika tuo tullessaan, ja mitä enemmän niitä raitteita päiviä on, niin varmasti on enemmän avaimia siihen tulevaisuuden rakentamiseen sinä minänä, kun sinä olet. Ja kaikki on tosissaan mahdollista. Mun mielestä niin kuin se idea siinä, että niin kuin, vaikka on kuinka huonossa tilanteessa, niin kannattaa niin kuin tietyllä tavalla luottaa siihen, että se raittius kantaa. Tai siis ei voi sanoa, että se kantaa aina joka asiassa, mutta totta kai se kantaa siinä asiassa, mikä se lähtökohtainen tarve on siihen raitistumiseen, eli haluaa pois siitä sonnasta ja haluaa löytää itsensä, ja siihen on mahdollisuus. Ja sen pidemmättä puheitta, tuossa tuli tärkeimmät, mitä vuodessa on tapahtunut. Meinasin listata niinku plussia ja miinuksia, mutta se on ollut tyhmä, koska ensimmäistäkään miinusta tässä asiassa ei itselläni ole, joten jätin sen tekemättä. Kuten tuossa aiemmilla videolla on sanonut, niin jos on kysyttävää päihteistä, alkoholismista, niin voi kommentoida tähän
videoon alas. Tai sitten laittaa mulle esimerkiksi mun tatuointiliikkeen sähköpostilla info@petestatto.fi kysymyksiä. Pyrin vastaamaan kaikille tietyssä määräajassa tai niin nopeasti kuin pystyn. Niin jos on jotain, kyselkää ihmeessä, kommentoikaa, tykätkää. Toivottavasti tässä on apua tästä videosta, niin kuin niistä muistakin, eli tämän kanavan tarve, tai siis tarkoitus oli itselle se, että mä niinku haluan tuoda sitä vertaistukea ja samalla muistuttaa itseäni siitä aina, että kuka minä olen kaikille, ketkä sitä vaan tarvitsee. Eli tämmöinen niinku hyvän kiertämään laittaminen oli tämä, ja on tämän kanavan idea. Ja joo, sen pidemmittä puheitta, oikein hyvää päivän jatkoa, oikein hyvää illan jatkoa. Palataan näissä aiheissa tai jossain ihan muissa aiheissa tällä kanavalla. Kiitos.